Ja oikein hyvää huomenta. Jaha, pelataas vielä. Mielukki eretään pelata täällä. Pelataan vielä pitkästään kuin vanhat kunnon aamukahvipiliksit. Näitä ei ole muutenkaan pitkäaikaan pelattu, mutta ajattelin, että Mielukki kerkee striimailla. Niin pistetään vielä. Plus mä löysin eilen melkoisin hieroglyteen. Löysin jotain muistiinpanoa, kun tästä jotain joskus pelannut. Ne on vissiin trickshotteen varten. Katsotaan, mitä mä en ole tullut tulkitsemaan, mutta... Katsotaan, kuin käy. Ai niin. Ruuduista näytöistä. Totta, kahvihan vielä tippuu. Varmaan ihan kohta valmista. Ei. Mutta nyt pelataan tosiaan Switchin. Eli siis oikeesti Super Nintendon Side Pockettia. Mä pelasin tätä. Pelasin SNESillä kyllä niinku no, niinkun. Tuossa oli kuvakin toi. Se näkyy taustalla. SNESi, mutta... Kai mä pelasin ihan Switchilläkin tätä. Niin vaikin mökillä mä pelasin tätä. Vaikka siis jälkeen sama peliä tää on, mutta... Mutta kuitenkin siinä on se pieni. Rikkeemmin vois mennä treenoon. Eihän meni katso noin mun hieroglyfit. Ottaa selvää, mitä vittua. Ei saa. Totta, mutta... Ja mä aika varma... Kyllä mä luulen, että mä ehkä tajun. Tosi vaan 16 sinne mitään suuntaan. Mä en uskallut veikata, että se keksii kyllä. Se on 16 näpäytystä. Toinen on 8 näpäytystä. Sitten toinen on niinku viiva ja nuoli alaspäin ja kutonen. Valitettavasti meinaa, että vedetään se eka suoraksi. Siin näpäytään 6 kertaa alas. No. Tätä kuinka käy. Totta. Joo, se kahvivaro on tippunut, niin ennen kuin aloitetaan eka peli, niin haasin yhden kupillisen tähän kaveriksi. Vanhan laatikon enää, mutta... Mutta muuten niinku sohva vietä eilen, täällä on ihmeen tilava. Kato taas, pitkästä... Ui, toi on nähtänyt, mutta noin niin trickere meni näpyttämällä, joo. Sit on hetki aikaa, kun sidepokettiin tosiaan pelattu. Olisiko ollut mökillä viimeksi? Varmaan. Tulee aika harvoin pelattu nykyään, mutta silloin ennen. Tämähän oli siellä... Perinne silloin joskus, mutta... Niin. Tämä oli juttu joskus. Mutta siitä nyt on aikaa. Katsotaan, toi on ainakin Innerovi. Toi on kusio Innerovi, mutta nyt ei niin väliin vielä sillä. Mutta tuo olisi tähti, mutta toi on Innerovi. Kokeillaan tota. Noin. Totta. Oh.
Oh, vaihtoehdot on taas nää kaksi. Toi vähän liikaa tonne, toi vähän liikaa tonne. No. No kokeillaan. Kokeillaan siellä. Ei se kyllä mene, se on liikaa tonne. Kokeillaan tota, jos sen... No joo, joo, joo. Okei, okay, joo, mä ajattelin, että kimattaa. Se on liikaa, okei, okay, hyvä, mä niin. Mä pistän itten zoneen. Jos saisi sieltä lisää palloa sitten. Ei, ono. Okei, hyvä. Okei, 800 pojolla. Ei merkkaa juuri mitään tässä kohtaa. Muut jatkoon kuitenkin. 5600. Katsotaas. Oltais mulla on pari tapaa tän tehnyt, mutta yksi... Ehkä el... Ei. Oh, voi peruuttaa, hyvä. No. Ei, hetken, mistä... Ei, mistä vaihtuu tota... Lyöntikohtaa. Mäkä varoin, että se oli niin tämän B, mutta ei se kyllä tee mitään. Ah, okei, okay, niin pohjassa on aivan joo, okei, okay, joo. Kun jossain Nesin sairpakeissa näpätetään, mutta okei, okay, joo. Tässä pitää pohjassa, joo, okei. Okay. Mun mielestä mä tein sen pikku leftillä, mutta se on siis tarpeen. Mä oon pari eri tapaa tehnyt, niin suora ja vähän leftiä, tai sitten, no kokeillaan. Jotenkin tolleen mä sen joskus on tehnyt. Next stage. Los Angeles. Tai siis Los Angeles ja Las Vegas. Tänään 4 tonnia, eskuisin 5 tonnia. Tää on se kusisi. Siis kusisin pallonmuodostelma. Niinku jopa niinku myöhempi verrattuna, niin tää on vähän tämmönen. Toi vaan tämmönen, joku meni jo. Mikäs se oli? Se oli nelonen, mikä meni. Ja vitonen on tommos paikka. Tuo olisi tähti, missä olisi pojo, mutta se rikkoi inarovi taas lisää. 7, voi saada vielä 8 ja 9, mutta toisaalta mä saan sitten... Eikö nyt inarovi ei, eikö siis auttanut. Number sequence menee sekaisin, mutta se on jo sekaisin. Mutta inarovi on saatu tosta noin, ehkä tossa on 500. Mä pistän 5-7 perään, niin sit se on 500, koska se on innerovi. Mutta tosiaan number sequence on sitten enemmän pielessä, mutta... Katsotaan. Ja tähdestä, niin tähden toi trikkiä voidaan lisäpallon. Me voin saada tosta, se on superi, mutta... Mut joo, toi kakkonen, niin voidaan jatkaa innerovin jälleen kerran number sequence kuin se. Mutta sitten toi kolmenen, mutta nee, katsotaan. Jos mä nyt keskityn vaan... Innaroveihin, niin se on sit taas tonni jo siitä. Tonni, jos mä nyt tän saan tonne noin innarovia. No heisi. Heisi. Oho, hello, sorry for bothering you. No huhu. Dodi. Niin. No nyt olisi toi nyt innarovi enää. Periaatteessa pitäisi toi kasi koettaa saada ne sates. No se olisi ihan mahdollinen tuolla. Kun sit saisi sitten number sequence, eli sit saisi se 500, toi kusi on... kusi. Mä haluan ysi on vähän kusit paikkaa, että tää on ikävä jatkaa, että onko se myrtti vai pitäisikö toi tähti vaan ottaa. Saisi ykkösen, voisi jatkaa sitten kakkos kolmasta siitä. Ja toivon, että tähdestä tulisi joku kiva. Mä otan tän niin. Okei, tonni siitä. Olivertti. No, kolmonen on vähän liian lähellä. Sataanko toi oikein tosta? Mut kokeillaan.
Tulee vähän kova. Ihan kovana. Huomenta vain naamakala, hei hei, mitä kuuluu? Mitäs tää tähti tarjoaa? Onks tää ainoa tämmönen tää SNES-versio? Toi kakko on nyt vähän ikävässä. Ei mitenkään, tekisi meillä hajottaa vaan tota. Mä en tuu saamaan tota yhteen putkeen, niin mä innaroveitu kuitenkaan. Me lemme joku näistä vahingosta tonne, mutta mä ehkä mieluummin hajotan tätä nyt vaan vähän. Toivon, mikä ne ei mene sieltä. Hyvä. Tuo on myöhemmin sitten kivempi, kun ne on niin kasastua. Come on. Olis ollut tyylikäs. Mitäpä naamis? Kolme on vähän liian tossa suoraan pomottiin. Pitoisi taas vois innarovi koettaa jatkaa, mutta sitten on taas numbersi, kun on sen jälleen kerran. Mutta kai mä tämän kolmas, kun mä en lue ton wordimpi ehkä pistää tää vaan ottaa se 500 siitä. Nyt kutonen olisi innarovi. Jos mä onnistuisin kopsauttaa ton niin, että se lähtee tänne oikealle tulemaan. Se on siihen siinä kyllä. Kokeillaan. Ei sieltä ihan suora. Ihan suora tuolla. Mutta ei se mitään. Jos vähän alemmas. No ei. Tuon vähän alemmas jäädä. Niin. No ei, kyllä sen tuskin voi saada vielä. Ei itse asiassa joo. No, olisi voinut. Olisi voinut. No nyt se. Nyt se pitäisi olla. Ei se sekin sano ääneen tuo. Siellä toisaalta siellä olisi tähti. Tähti oikein viettelevästi tuolla noin niinku tost kops suoraan ylöspäin. Saisi saada tähdessä jotain ekstra kivaa, mutta ehkä ei verta. Ehkä nyt ei verta. Vovin parista pelailu, kun tuli uusi päivitys täällä, oli okei, sä oot Vovi. Vovi touhuis ollu. Wow. Vovia, mites? Joku iso päivitys siis vai? Nyt ei oikeastaan mitään väliä, mitä mä laitan. Jos mä sitän 8, mä voin 9 saada sitten vielä innarovia, mutta aina kun 8 ennen 9, mutta muuten ei ole mitään väliä. Kolmonen olisi muuten 9 tossa edes, mä voin masseja koettaa. Kokeillaan sitä tämmöstä. Hop. Jotain 8 saada pois. Tää on paljon 7 tullut. Tanni Antilas, ne silloin se on varmaan Game Over jo. No. Tässä on kiva, no niin just näin. Jos saisi vähän lisää palloa. No, 2 tonnia. Ainakin päästään jatkoon. Kyllä pisteitä ainakin riittää jatkoa. Siitä ei tarvitse miettiä enää yhtä. Nyt on vähän myöhässä muutenkaan miettiä tässä kohtaa, mutta... Mutta, ei tarvikaan. Totta. Helvetti. Niin nyt sit. Oh, pallo on kyllä mennyt niin paljon. Lyönteen. Niin. Olis tullut zoneja. Tai siis sen tuleekin, mutta... Nyt mä liian lähden tossa kyysin siihen. Mä ajattelin, että jos mä kopsaan olla seinä. Totta, sit pitäis saada vaan silleen, että se menee varmasti johonkin. Olis tämmöstä. 4 up, nice. Saatiin lisää palloja. Tai lisää lyöntejä. Lisää mokia. Sallittuja mokia. Nice. Sitten, no nyt pääsen takoittaa uudestaan. Kokeillaan nyt. Onko ne saman vähän eri voimaa? Mun mielestä mä, olisiko mä vähän ehkä
Olisiko Tomotti? Ei. Miten mä tuntelen? Mulla oli joku ihan varmasti rätsi joskus aikoinaan tohon. Hei. Hei, eihän toi pitäis mä yhtä tää mun hieroglyfi. Tää on vaan muuta, mä oon ottanut muuten vannat ylös noit hemmetin. Tää on siis helppo muuti. Tää on, hetkinen. Tää ei oo suora. Tää oli jonkin verran ylös. Näpäytyksiä just joku 8. Mä vetäis 8 näpäytys ylöspäin. Tää oli joku semmonen. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Olisiko sulla enemmän? Mulla on joku... Tää on hieroglyfi, siis tää on... Mä luulen... Joo ei toi mun merkintä, se on yhtään toisen trickshotti. Mä oon tehnyt varmaan ihan muuten vaan trickshotti, mä oon pistänyt ylös noita. Mä ajattelin, että ne on näihin hemmetin turnausmoodi juttuihin. Olisiko 9? 8 tai 9? Mä oon näitä joskus ennen laskeskellut, mutta... No. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Mä tein 9. Vika chapterin nykyisen lisäriin, joka johdattelee seuraavaa isoa lisäriä. Okei, semmonen. Joo. Voila, nyt on 9, jos ei se menit kokeillaan 8 myöhemmin. Okei. Mä muistin, että se oli joku tommonen. San Francisco. $5,000. Okei, tää oli tää. No ihankin toissa, että jos... Ainakin Nesverissä olisi... Tässä päin on löytänyt spotti. Nesverissä mulla oli semmonen spotti. Ei varmaan sekään enää menisi, mutta silloin kun sitä pelattiin paljon, niin. Et kop saattaa just näpistä tohon. Niin kutosen mun pitää mennä. Sit semmonen ykkönen lentää siitä. Sit toi vitosen kautta kakkonen ja sitten kolmonen tuolta. Kun ne on niinkin toissaan, tulee semmonen ketjureaktio. Ja jos sen ekan saa niin napsata kivasti. Niin teoriassa loputkin sit menee helposti. Mut sit jos... Niin, no katsotaan. Mä vitosen tähden, mutta ei sekään kyllä kutonen, että onks se mä muistan enää. Man. Hei. Tosta. Okei, hyvä. Totta. Tähtiä. Pelasit tommoset. Joo. Kolmonen olisi tuolla. Ei tää nyt oo ihan semmonen näpäkkä, kun mun mielestä silloin kun mä joskus on Nesil tän tehny, niin ne jäi semmottiin kivaan kasaan, niin on helppo jatkaa, mutta kyllähän toikin helppo. Nyt se osuu kuin nelosen tosta. Niinku semmotti, että jatkaa tuo ketjureaktio meningillä. En mä tiedä, eikö se meni näin. Se ei osu kutoseen, mut osuuks toi kolme mikä järkevää? No, ehkä parempi. Vaan koet. Se on vähän siihen se osuuks ton kutoseen. Mut mä voisin periaatteessa kans... Vitosen paukkaista ton... Niin. Kattoo kuin senkään. Ollaan niin lähellä kuin ton vito, mut ehkä se haittaa. Nice, just noin. Sitten nelonen. Tää on vähän ikävä kulma. Mut ei, meillä on nyt tää hetkinen Innarovi ja Number Sequence. Meillä on nyt hetkinen 1,500 niistä molemmista. 3,000, me tarvitaan 2,000. Näistä 300 tietenkin ihan reityksestä. Saanko mä 2,000, jos mä... No jos mä vedän Numbersin jokansa loput, niin sitähän se tulee helposti. Et periaatteessa nyt unohdetaan melkein Innarovi. Keskitytään vaan Numbersin, kun sen varmistaa, että se tulee. Totta kai olisi kiva yrittää saada se, mutta...
olisi voinut. Älä mene liian läsenä. Oh. Come on. Mene enemmän oikealle. Come on. Nelonen nyt. Nelonen toi ilkeä. Totta. Pitäis tommonen pikku raitti tohon ja... Aika tommonen pusu vaan tosta noin. Joo. Ei toi raitti varmaan edes merkin, vaikka enemmän mun pallo. Vitonen. Älä liian lähden seinään. Voi helvetti nyt. Okei, no nyt. Ja tähti, miksi on täällä? Yleensä täältä tulee jonkin niinku trickshot paikkoon. Niin, tää on aika ilmanen. Anna please pallo. 500, come on. Sen kerran tulee varmaan. Okei, okay, pistän sonne tuolta tähti, noin pallo. Mä en varma, tuleeks, mä en muista, tuleeks näistä tähdistä lisäpalloa, vaikka ne vaan pisteet. Se on edes voi tulla lisäpalloa, mutta... Mutta... Mites me täältä tehdään? Tuo kulma on vähän huono tohon noin. Parempi laittaa vaan pyörimään ton itse tohon vähän alas. Joo, tonni. No, come on. No ei se mitään. Meillä on silti 9 niinku lisäriä. Ja jatkoon päästään, nyt pääsee katsomaan, mikä trickshotti tulikaan. Ei vaan Jussi, helaa torstai huomenta. Niin, nyt on semmonenkin. Nyt on semmonenkin. Mikäs tässä vähän sidepoketti. Okei, tää oli vaan seinän kautta tonne. Mitäs Jussille? No, siitä ekstra palloja ainakin. Kuin yhdet. Yhdet sillä. Mitä yhdet? Tää. Hei, tähän mulla on toi muistinpano. Toi hieroglyfi. Joo, hei, hei, hei. 16 näpäytystä. Niin, ennen kuin muuttoa. Niin. Ennen muuttoa kerkee vielä striimailemaan. Mä muutan Puolaan. Puola on Puolaa ja... Siellä ei kerkeis... Tai siis mä en vielä tiedä, miten mun striimitilanne sit siellä muuttuu. Niin. Kyllä mä oon jossain kohtaa varmaan aina striimaan, mutta... Mutta todennäköisesti tulee pitempi tauko, niin... Jokalas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tuo näyttää vittu väärät. Mut, niin mun lukee tuolla, mä voin näyttää. Oho, mä oon näköjään. Mun piti kääntää toi, no ihan sama. Ihan sama, piti... mä eks kurotellut tonne koneelle. Mut joo, mulla on tommosia hieroglyfeitä jostain viime aiemmin pelikerrasta. 16 siinä lukee. Mut tuo kyllä näyttää kyllä. Mut se pitää pallonlyönti laittaa meri kohta. Muutan yksi sinne, juu. Kyllä, kyllä. Kenekä pallo sit menee. Eikö mä otan vaan hassut? On kaksi kohtaa, mihin mä oon merkitty tuohon pallo niinku... What? Tuon on keskellä. Tuon on niinku täällä. Mut en mä kyllä, mä oon aika varmaan joskus tätä tehnyt, niin mä oon pistänyt vaan pelkkää travia, mut... Vitsi kun nää on niin... Nää mun Olisiko vaan sentteri? Mä tuossa on joku outo piste tuolla. Niinku travia vasen. Niinku... Olisiko jossain tossa? Tai tossa?
aamukahvipillis, ei vain saperi, joo. Long, town, long time no aamukahvipillis. Katota. Joo, siis se meni. Siis... Mun luki 16 tuolla. Eiku niin tää on tää. Joo, tota... Eiku niin joo, joo, kyllä. Joo, tota... Hyvä on, tois loman, ui juku. Loma, lomasaperi. Ono, huh, onneksi ei mennyt, koska... Vittu, vittu oli oikein. Oh, nyt on joo, nyt ei kyllä mennä jatkoon varmaan. Tuota, huikee tähtipojo jostain, tai kaikki putkee Innarovina. Vaikka number sequence kusinski. Se olisi hyvä chanssi. Ei oo enää. Tähti chanssi on. Ei kyllä oikein oo tästä ainakaan. Kun tuon oranssin laittaa, niin se olisi ollut number sequence. Kata kustu joo. 1, 2, 3 sain, se olisi tonni. Joo, mutta jos mä pistän vitosen ensin, niin mä saan siitä sen 500. Koska nelonen laittaa aikaisemmin. Ei se kyllä riitä mihinkään. Parempi olisi vaan tyhjentä pöytä ja ottaa uusi pöytä tilalle. Uusi pöytä tilalle ottaa vaan tappiot. Tämä meni niin hyvin. Aikaisemmin. Ei enää. Siellä olisi tähtää. Nyt sieltä joku 2 000, niin me ollaan back in the game. Mut ei ollu. No taas ne vaihtoehdot oli molemmat mun mielestä huonoja. Kokeilin silti. No niin, jee. Okei, sit 1, 2, 3, niin saadaan tonni, mut... Jos ei tuu mitään tähtipunari, niin ei se riitä. No tonni tai jos saadaan Innarovi päällä, niin sit vielä voi olla toinen tonni, mutta ei tuu toista tonni kyllä siitä. Okei. Okay. 500 ainakin tuli. Totta. Jos saatais toi kolmonen tonne soneen, mut mun on parempi ottaa metsästä ekstra, ei tämmönen osa jatkoa. Metsästä ekstra palloa, jos toi tässä on. Tästä voi se pari tonnia tulla kuitenkin myös, mutta... Ja Innarovi saadaan silti. Tai siis, niin Innarovi. Ei Innarovi, vaan number sequence. Ono. Okei, okay, hyvä. No, jee, yksi pallo lisää. Okei, vittulu, yksi vittulu pallo. Mitä 5 000 tarvittiin? Ei kyllä meillä. Lähelkä. No. Pari palloa tästä. Try again. Tää 10 pallon setti kyllä. Uff.
Super! Okei, no, mulla, se on toisen superi vaan. Tää ei oo ikinä vörtti, mutta tää on niinku runi, niin... Let's fucking go! Just näin. Oho, nyt ollaan täällä. Ensinnäkin vitosia kiinni. Tähtö olisi tuolla, mutta kun ei mene millään. Kakkonen, mikä mä halusin, on tuolla. Mikään ei mene nyt kivasti tässä runissa. Lyödään vaan johki. Saadaan vähän pakkaa hajalleen tässä. Tää on hävitty tää pelitano. Sitä mä noin pelkän tehnyt tän koko rundin. Alkuvaa siis. Game over. Game over. Game over. Katsotaas, käydäis treenaa se yks. Tiedetään mikä trikso se tulee taas niin. Side pocket. Mikäs se mahtoo olla? Olisiko joku tommonen? Ei, mitäkin tuli jo, mutta... tässä me... Tää oli se 9. 9. Varmistetaan, jos viimeksi oli, olisi vaikka laskenut väärin täältä, niin... Joo, se on 9. Tääkin olisi hyvä. Tää tulee usein... Noista tulee niin sen lisäri. Tää on kyllä aika... simppeli, kunhan vaan... Tämä on aika silmänmäärä, sä mä oon tehnyt, se menee just semmottiin, ettei just tollasi. Joo, tossa on sen ihmeellisempää. Tää on semmonen, mikä mä joskus osin, mutta nyt tänään kun tullut pari kertaa, niin mä oon mukana molemmat kertaa. Koilla se vaan... Tässä mä oon vaan sentteri, mutta niin täyttä. Ei. Kyllä mä oon myös leftiin se usein laittanut. Mutta ehkä mulla oli voima pielessä aikaisemmin. Joo, leftiin, mutta ei ihan täyttä, joo. Se on taas kyllä se, että se treenis onnistuu, mutta sitten kun se tulee taas uudestaan tuolla varsinaisessa pelissä, niin jopa joo. Hei, tässäkin mulla oli muistinpano. Tää oli se viiva, sit on nuoli, 6, 1, 2, 4, 5, 6. Ja sitten tässä on, tässä on travi ja täyttä. No ei kyllä, mitä vittu nämä mun muistinpanot oikein on? Onko siitä vaan 6? Toi, onko toi viiva vai joku vahinkoviiva sit tuo? Ei se oo kyllä, koska... Hetkenä. Mä muistan, ne silläkin mä tein tämän silmämäärästä vaan. Tää on travipallo, joo. Silläkin mä katsoin sieltä seinästä oli semmonen... Se ne silläkin on tosta tuon 3 tommoista tappia tuolla reunassa. Mä katsoin niitten mukaan silmämäärästä vaan aina, mutta... Snesi nyt on niin paska laite, turhaan syrjittää. Se on laitteen vika, jopa joo. Mut hei, katsotaas turhasta, mitä vitsi toi suorasto? Siis 6, olisiko... Olisiko huonosta jotain? Okei, on se, okei, mä vaan äsken... Löytkö mä vahingossa hiljaa tai jotain? Okei, joo, kyllä mun muistiinpanottiin paikkaan. Sit ois toi yksi vielä, tai joo.
Mun mielestä se on vielä yksi, niitä on mun mielestä neljä. Riksot, vielä, kun mulla on mitään muistiinpanoa. Mä en oo ikinä ollut siellä vikassa, mä en tiedä mikä trikki se tulee. Joku näistä se on, että kyllä mä sen on tehnyt joskus, mutta... paras kun dataihtin logo pitänyt äänkiä tuohon hoodiin, totta kai, sponsorit. Hei tää just. Nyt kun ottaa selko mun muistinpano, tosiaan, jos joku ei nähnyt. Mulla on tommosia muistinpanoista aiemmasta pelikerrasta. Mitä vittu? Mut joo, sain mä noin 200 tänä vuonna, mut toi... Oh, mä noin naamani mikki. Kun kääntelin täällä tietokoneen ja telkkarin väliltä. Niinku tommosia mulla täällä on. Mut 16, sitten siinä on vaan 2 tommos eri merkintä. Vain furrettit. Oho, sivupaneeli suosittelee mulle ihan 2 Pokeron kanavaa, huomit. Joo, se on vissiin nyt aika suosituksi tullut. Itekin huomannut. Siis itekin näin se joku striimaaja sitä pelasi. Ja... Mä kyllä lopetin katselun sen nimeen, melkein nimeen, mutta kun halusin itse sen pelata, mutta... Mut nyt niinku... nähnyt tosi monella sitä, niin kuin multa on niin, ehkä se on alkanut mullakin vaan suostele etusivulle sitä, kun sitä pelaa sitten, mutta... Mut joo, kyllä niitä on, kyllä se vissi aika suosittu, kun niitä yhtäkkiä ilmestynyt. Hei, vain kuuret. Vain lisää kahvia. Vain lisää kahvia vähän nyt. Miten noit hierokrit vei sitten? Niin, kato taas. 16 on merkinnyt. Eikä 1, 2, 4, 5, 6. Onko ikään pitää suoraksi, sit vasta 16. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Mut se... Se näyttää niin väärältä. Ei, älä, no. Kolon sentteri vahingos. Saadaan vertauskuva. No se osuu ainakin. Okei. Okay. Se on sitten tää ja sitten toi Travia vasen. Se voi olla se. Mut kuin kovaa? Mä en oo merkannut yhtään kuin kovaa. No kokeilla. Se on usein, monessa on täyttä, mutta ei kaikissa. Joo, se on suoraksi. Tähän mä oon merkannut. Mä tuon toisen kohtaan merkkasin, että suoraksi ensin tuommoinen viivalla. Mut. Oh well. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sitten oliko tommonen. Mut onko se tossa vai seuraavassa? Okei. No toi ei ihan meni, mutta... Joo, tol se meneekö. Mut toisaalta... Niin. Eri voimalla ehkä. Se oli nyt aika lailla täyttänyt äsken. Joo, se Poker on itse... Tähän tekee itsekin mieli pelata sitä. Mä en vitti aloittaa, kun ne on liian pitkiä runeeni. Mä en nyt viitti aloittaa näitä muuttokirjoiden päällä. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Mut se on hyvä, se on sitä kun mä... Sit jos mä siellä kerkeen striimaa, kun mulla ei mitään striimivehkeä kunnollisia mukana, niin... Kuitenkin se on selain peli, niin sitä kyllä voi sitten... Sit katella enemmän, jos mä vaan saan mahdollisuuden striimata. Jälleen kerran mua eniten pelottaa. Kas tätä tarvii? Tää on tän talempi tarvi, kun äsken oli toi... Äsken olin tän tarvi, nyt on kolme tätä tarvi. Riippuu ihan täysin siitä, että... Joo, toi on liika. Joo. Kyllä se on se yksi ylempi ja
palaväsityksen lehti vielä lisää. Riippuu vähän siitä, mä sain itseasiassa kuvia eilen mun uudesta kämpästä. Kyllä se joku kämpis varmaan tulee olemaan. Oh, mä ajattelin jo, että kämpi sä toi. Ja tällä ei voisi olla... Viime kerran kun mulla on ollut kämpis, niin mä tiedän, että mä olin se kusipääkämpis, mutta tällä jälkeen voi olla, kun tää on todennäköisesti joku työkaveri, kun se on kuitenkin se asuntolaseen. Pitää olla mukavakin. Erkä. Kämppis, niin. Tai siis, jos on siis tosiaan jotain kuvia kämpästä, vaan siellä oli kaksi huonetta ainakin. Tietenkin on chance, että se on tyhjä se huone, mutta... mutta se on väliaikas vaan. Siis pitää muistaa sekin, että se on väliaikainen kämppä. Et mä hommaan sit sieltä oman kämppä. 3 kuukautta aikaa homma oma kämppä siellä. Niin. Se on väliaikainen ratkaisu vaan. Et viimeksi kun mulla oli Andy. Andyä. Sitten Andy Bastian. Mä tiedän, tää pitääkö se uusi nimi, joku Polskandi. Polandi, joku tommonen varmaan. No on kaikki Andy, koska eka oli Andy. Ja mä en halunnut... Toka oli Andy Bastian, koska mä en halunnut keksiä uutta nimeä. Mutta se piti jotenkin erittää, niin sit tuli Andy Bastian. Se oli Sebastian vissi oikein. Mä oppin sen oikein nimeä sen takia. Mut nyt pitää keksiä taas uusi. Ne on vaan kaikki Andy. Vitu Andyt. Sit kun Andy's Home, niin mä menen lattialle niinku Toy Story-lelut. Huhhuh, en kyllä ite pysty sen enää kämpiselämään palaamaan. Joo, saa vähän hirvittää kyllä, mutta toi on ehkä vähän erilainen kuitenkin, kun... Toi on tommonen. Ja plus tosiaan, kun se on väliaikainen vaan, lyhytaikainen. Lyhytaikainen ratkaisu toivon mukaan. Vähän ehkä hirvittää. Mutta onneksi siis, mitä itsellä on näitä, niin Vaasa-kämppiksi, niin on ollut vaan se yksi kämppi. Sen toikin oli semmoinen, että se oli vaan yksi toinen huone, vaan yksi kämppis, kun välillä lähdin niitä saakeli jotain kavereja, milloin kuin 4 kämppistä, 3 kämppistä, niin yksikin on mulle liikaa, niin... En mä tiedä, sitten toisaalta silloin kun vaihdossa oli, niin kyllä no Belgiassa oli oma huone selkeästi ihan, että se ei... Ainoa keittiö piti jakaa, mutta niin kuin semmoinen selkävän huone siellä oli. Unkarissa silloin me jättiin 3 äijän kanssa, mutta sekin oli vain kuukauden reissu, niin sen ei tuntunut missään. Tsekeissäkin jättiin 1 huone 1 äijän kanssa. Sekin oli tosi lyhkäinen aika vaan. Niin... No on semmoisia, on ihan varan kämpi, niin pysyvä järjestö, niin se on vähän eri asia. Belgiassa on onneksi ihan oma asuntola, mutta kuitenkin ihan selkeästi oma huone. YKK4QC8910KTO5KUTO, mutta Vaasasi oli pari eri kämppistä. No oli tosiaan Andy Bastian. Mä olis vähän hiljempaa, mutta ei ihan niin hiljaa kuin... ehkä tässä jotain on pieni. Tai siis selkeästi on, mutta... Pelkkä travi. Eihän tohon tietenkään vaikuta niin. Kuollas 15. Mä oon merkannut 16. Olenko minä valehdellut itselleni? 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ei se menes tosiaan.
Anyway. Uusi tosi lähempää, mutta ei se kuitenkaan ollut se. Mä oon tehnyt tämänkin toisellakin tavalla joskus. Mutta tää on se, mitä mä oon mielestäni yleensä on käyttänyt. Mutta on jollain toisellakin tavalla. Joku niinku, mun mielestä siellä on sentteri lyönelläkin. Mutta ei ainakaan tommosia. Joku semmonenkin joskus. Mutta ei, kyllä jatkaan toi, mitä nyt on ollut. Jos mä oon kerran merkannut ylös sen. Vaikka sitten merkannut väärin, mutta kuitenkin. Tai ei, vaikka nyt väärin on ehkä. Se on se, voi olla se voima. Voima sen tietenkin vaikuttaa. YKK-ne-vi-ku-se. Ehkä mä en keskitä sitä. Ehkä se on vaan se 16, mutta se meni sen kerran ohitte. Mutta ehkä mä laskin silloin väärin. YKK. Mutta se näyttää niin, että se menisi ohi tuossa. Mutta kokeillaan. Joo, tomutti mä tein silloinkin, joo. Ja kyllä se pitää aika keskittää. Sentteri. Joo, ei oo ihmisen elämää kyllä semmoista. Kämppisen elämä ei oo ihmisen touhu kyllä. Mut väliaikainen. Ja hyvä sinänsä alkuun kai. Ei tunne sieltä sinänsä ketään. Ei silti, ei. Asuminen silti on liikaa kyllä. Liikaa kone. Vedele. Ekat laatikot poikki, pelkkii pelejä. Mitä siinä oli, joku 14 laatikkoa? Pelkkiä videopelejä. Nyt ei oo onneksi niin paljon mitään muut jäljellä. On täällä jotain pelejä vielä, mutta on loppujen lopuksi aika vähän mitään muut sitten. Kerran mulla on piirros tosta noin. Kokeillaan tota vielä. Tarvis pari pikseliä ylöspäin vielä toi. Sorry. Din, di, din. Keskitravi. Ja tuon, no, se ei vaikuta tuon voimaan kuitenkaan mitenkään. Samalla voimaa se vaan vaikuttaa vasta, kun se osuu toiseen, niin se pikkarän kierrä. Sen takia mä epäilyttää tää.
Villegolla 17. Seetto. Uudestaan ja nyt pöntää vähän kovempaa. Lahti. Yle hiljempaa. Samamman ton tein, vaan se oli varmasti täyttä. Hiljempää se ei kyllä. Mutta tietenkin hiljemmän voi saada vähän eri kulmaa, mutta ei se kyllä ole. Kyllä sitä vaatii. Mä voin laske. Toi. Nyt se on 16, kyllä se 17 taas, mutta mä lyödään sitten tosiaan täyttä. Ei ollut ihan tätä. No joo, ei. Tämmöset rapit ei kyllä. Ne ei pakata tohon noin, tää on koilas. Sama lopputulos. Totta, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lähetään vaan testaa eri voimaa, vaikka toisin teemme todellakaan, mutta reippas hiljempaa. Mä oon yrittänyt, mutta siinä mulla on mennyt vaan lipsahtunut sen kovemmaksi. Ykaako. Tommonenkin. Vähän eri tavalla se meni, mutta taas ei tule tarpeeksi niinku vahtii tuon mun oman palon, eikä toikaan mennyt siis, mutta jos tosta vähän kovempaa, mutta ei kuitenkaan täyttää. Tässä on mä oon käyttänyt sitä tuommoista sitten. No ei oo ihan täyttä, mutta ei, sit ollaan taas tossa samassa tilanteessa. Tossa ois tosta vähän hiljempää, mutta se on ku tää väliin voi olla hyvinkin tarkka, niin kun ajattelet, ettei tommonen, et se kolikko on pikkasen tossa, no ei merkkaa mitään. Kyllä se vaan joskus on merkitys. Mut kun mä oon saanut tänkin niinku se ihan vaan silmämääräisesti, niin ei se nyt ole ihan just niin luulis oleva. Jotkut on semmoisia, ne pitää löydä niinku just eikä melkein tietyllä tapaa. Mut sit taas jotain on, mitä pystyy aika silmämääräisesti laittamaan. Niinku voimasuhteen toi lyöntikohta. Toki jossain on muutama ratkaisu, mutta tää on varmaan moneskin, jos oikein alkaa kikkailla ja osaa kikkailla, mutta kuitenkin. Nää triksot on vähän tämmösiä, nää on vaan oikeesti ulko-opettelua ja pikseliä metsästämistä, mutta kuten on ihan hauskoja, mutta sitä samaan aikaan näitten todellinen luonne on kuitenkin vaan se pikselhuntinkin. Ulko-opettelua ja toistoja, testiä ja
Elikkä nyt 16 laitoin, joo. Mä nyt yritän edelleen... Se on toi travio eri kohti vaan. Kokeillaan nyt, yritän semmottia tosiaan. Vähän hiilempaa kuin äsken, mutta kovempaa kuin tosta piivan kohtaa. Et aika lailla keskellä tää viimeistä osuutta tuon, niinku... Aika lailla tossa just. Ei se on juuri muuttunut miksikään. Okei, se on nyt siitä kiinni. Ei se nyt oo siitä kiinni siis. Kolla nyt vielä 15. YKK4V6 7 9 10 11 12 13 14 15. Tuo on kyllä liikaa tuonne. Mä otan testaa niin, mutta se menee liikaa tuonne. Ei tää. Katsotaan nyt. Ihan vaan vertailukohteeksi. Joo, se menee liikaa tonne ja omankin pallo kimmattaa liikaa noin. Se on se yhden näpäätyksen merkitys noinkin iso kuitenkin. Ehkä se on voimiotuntakin mennyt pienen. Joo, ei sekin kopsahtaa vaan noin. Joo, se 16 on niinku ton... Se näyttää hyvältä, mutta se ei vielä asia loppuun asti. Oh, jakeella Mario Kartit tuli. YKK. Kielenpä sen tänne kai, kun mä nyt tiesin. Löinpä nyt silti. Mitä? Hyvä! Tää on tämmöstä... Toivottavasti jotain menisi vähän eri tavalla, mutta eihän se mene, eihän se mene. Kokeillaan nyt ilman... Ehkä mä kokeillin jo ilman apia, mutta... Kokeillaan nyt vielä. Kyllä se voi silläkin... Teoriassa mennä. Mä en tiedä väärä, kun mä oon tehnyt sen vitsin banaanille sen ennen, mutta... Toki kimmahteli kivasti kyllä tämän oikeisen paikkoon. Ja mulla on tossa muistinpanossa tuolla keskellä toi. Mut sit mulla on toinen... Mulla on kaksi merkeä tossa muistinpanossa. En mä saa mitään selkää. Mikä lapsi se on taas tehnyt? YKK4V6 7 9 10 11 12 13 14 15. Kokeillaan uudestaan tota, mut nyt vaan täyttä. Äsken siellä ihan täyttä. Sitten ei nytkään ihan täyttä. Kyllä sielläkin voi mennä, mutta se ei tosiaan ei ollut ihan täyttänyt. Kun mä tiedän, mä oon tehnyt sen vitsin banaanisen niin monta kertaa. Se on se go to line tässä. Ainakin Mega Drive, niin. Nyt on vielä hiljempaa. Nyt
vittu aika napakka täyteen. Se toi ei muka mennyt. Eikä tääkään, okei. Eli mä en tiedä mitä silloin yhdessä kohtaa tapahtui, kun se oli niin lähellä. Se on niin pienessä kiintaa, sit ihan erinäköinen. Meteli. No, akku pitää olla. Miksi tässä läpi? Hei, vaan Jussi, mitä tästä treenataan vähän? Treenataan trickshottiin. Tää tarvitaan siihen turnausmoodiin, että tää pitäisi onnistua läpäisen. Ja mä oon tämän miljoona kertaa tehnyt ennen, mutta nyt mä en sitä millään onnistumaan. Mut joo, tää on kun turnauksista saa vaan yhden säänsä yrittää tänne. Pakko koettaa. Jaa, se olisi bilistä heti aamusta telkkarista, joo. Kyllä vaan. YKK4567101. Kuinka on turnausta on? Palasin niitä rundeja jonkaan. Mitä? Mä en täkseltä muista. Miten on 5-6? Koska jo eka se ei tullut trickshottiin. Eikä tokassa. Kolmannes tulee. Neljännes tulee. Viidennes tulee. Sitten vielä kuuden jälkeen tulee vissiin championship. Sen jälkeen tuli. Olisiko 6? 5-6? Jotain semmoista. En nyt ihan äkkiseltään muista. No mutta huomenta. Tulin tähän aamupalalla ihmettelemään. Kohta voisi laittaa Legends Arkeuksen tuli. Nice. Se on kyllä hyvä. Oliko se sitä aikaisemmin pelannut? Musta tuntuu, että me tarvittiin jutellakin siitä. Et ehkä ollut. Mut nyt oot ottanut sen peluuseen vai? Laskin mä kuutolla varmaan laskin jo. Kokeillaan taas tää samaa. Jos se nyt on voima vähän eri tavalla. Itse. En oo pelon, teki mieleen ostaa sen. Joo, aivan. No niin, nice. Se on kyllä hyvä. Ootko mä kattunut Fallout-sarja? Mitä mieltä? En oo kattunut. Saa nyt paljon kehuja kyllä sen. Ei mulla oikein intressi kattu. Mä oon niin huono kattu TV-sarjan. Anyway, pitää Fraser pyörimään. Et tykkää mä palautesta. Toki en mä pelannut oikein kakkosta, mutta kyllä mä pelisarjasta tykkään. Mut ei, kun mä oon niin huono katsoa sarjoja, TV-sarjoja. Sitten mä katson vaan Fraser ja Community uudestaan. Yritin tehdä omeletin cheddar-juustolla. Ei tullut mikään kaunis juusto, mutta ihan hyvä. No joo, omeletti ja kaikki tommonen munakkaat sun muut, ne on siitä hyviä juustot. Siinä kun ne menee täysin pieleen, niin se on vaan eri annos. Sit saa niin helposti vaan scrambled eggs, se ei haittaa yhtään. Kyllä siinä semmonen... Itseasiassa en oo katsonut Fraseriäkään vähän aikaan kyllä. Ollut vähän taukoa Fraserista. Joo, no niin, omeletti on kyllä. Semmonen oikein kaunis semmonen, tiettekö te? Voita ihan helvetisti. Se ei tarvi, sinne voi laittaa kaikkea cheddarjuustoa, mitä vaan juustoa vaan sekakin ja ihan mitä vaan voisin heittää, mutta se on hyvä semmosenakin, ihan vaan helvetisti juustoa ja vähän kananmunaa. No mitä oot tehnyt? En oo tehnyt mitään. No striimannukka, en oo. En oo. Mä oon ollut vaan sängyn pojalla masentuneena, kun ei löytynyt mitään paikkoja. Nyt löytän, nyt on kiire muuttaa. Niin. Siinähän se on mennyt. Otan kaksilaisia koskelaskan cheddaria, nyt tuli kyllä hyvä. Joo, se on kyllä vitu hyvä. Joo, ja tosiaan kun se menee pieleen, se ei haittaa yhtään. Se on silti
Silti hyvä. Nyt on sentteri tässä. Nyt toi on tuli ihan täyteen. Mut ei toi enää. Joo, ei, ehkä se onnistui lähellä, se ei ollut ihan täyteen. Mut ei se oo toi, kun mä oon tehnyt sen vitsin banaanin sen niin monta kertaa. Se on se kyllä. YKK4V6E8910Y2K2N2V2K2. Nyt on tossa keskeltä about. Pyöri vähän tuonne. Mulla on pieni flashbacken. Mä nyt oon suoristanut sen pisannut 6. Miten mä oon joskus muistanut, että mä oon pisannut 10. Tuo on kyllä liian tossa noin. Mutta ehkä mä oon käytänyt eri trovia sitten. Mulla on tää flashback. Ei, ehkä se kyllä. Ehkä mä muistan väärin. Ei, toi on liian. Se on liian. Joo, ei se voi. Toi on... Mä sain jonkun odon flashbackin, mikä taisi olla vaan ihan virhe flashback. Jatketaan tuota 16 systeemistä, koska äskenkin se meni vähän liian paikkaan, se oli taas voimakkuudessa kiinni, mutta... Mä en pitänyt koskelaskeena ostaa. Mulla on vähän, se on vähän semmonen... Mitä tulee helposti ottaa koko slice vedetty vaan semmosena, koska se on kyllä vähän liian hyvä. Ja se ei oo mitään. Mä joskus... Retku taisi naurasta, kun Niilo veti jotain koskelaskia semmosenaan, sen nauskeen, että kuista voi semmosenaan vetää vaan semmosen palasen. Mä koen sen henkilökohtaisen loukkaan, kun mä ite saattaa vetää just semmottiin se. Niinku. Se saattaa siellä vahingossa mennä semmottiin. Ja se on kuin jostain ruoanlaittoa varten hommaa semmoinen yhden palika. Sitä leikkaa se yhden palan siihen ruokaa. Sitten ruoanlaiton aikana. Uusi pala. Oho, se katosi johonkin. Ihan koko ajan. Se on vaan se, just se, mä tykkään nimenomaan sitä vahvasti, mikä on se mustaspaketti. Se on se. Toi mä en oo niin muut erikoismakoja kokeillut ihan liikaa. Oon mä nyt joskus maistellut, mutta niinku, mitä tykkään just siitä mustaspaketista. Tuo on kyllä koomista, mitä Niilo väittää tollaista syö itse Olteramonea suoraan paketista. Eroa siitä varmaan. Siis eikö siis sehän itse just veti se. Veti se vitsi. Sen. Koska laskea. Retkoa sitä naureskeli jossain striimissä ja katseli videoita, että naureskeli sitä. Koska laskea syönti. Silleen päin, että itsehän se veti vaan sitä kuin jotain patukkaa. Mutta kun mä voin samaistua. Heti kerran koskelaskeja makkarakeetto, kun yksi kaveri sanoi, että hyvä, ihan kauhea tai pilaskeeto ei enää ikinä. Joo. No joo, ei se kaikille ole. Kai se oli kunnolla sitten sinne. Ei ollut klimppiä nyt sinne sun muuta. Toinen siis itse makaronilaatikkoa. Ai että. Tai mihin makarin myös se. Niin liikaa, niin sekin voi olla. Tai sitten oli jotain muita raaka-aineita, mitkä toki onks semmosia raaka-aineita, mikä läässäis koskelaskinkaan. Niin. Mut joo, eihän se kaikille voi niin toimi. Mut sit määräkin tosiaan voi olla, että toki mä väitän, että sitä ei voi olla liikaa, mutta ymmärrän, että kaikki ei väitä sitä mieltä. Ostin paketilta cheddareita, kun tein burgerita alkuviikosta. Siitä ja yli, niin yritän keksiä kaikkia, mihin voi laittaa joo. toi on just se, että... Olisi kiva keksiä kaikkea, mihin laittaa, mutta todennäköisesti se vaan menisi... Se vaan katoisi suihin. No, mä en osaa laskea. Tää kun striimiolta tai yhtä vitun treiksottiin nyt. En tiedä, kun ei mulla ennen näin paljon ongelmia tätä kaulua. Mä oon tää treenannut usein just jonkun pienen hetken, tehnyt sen silmämääräisesti ja oppinut sen sitten. Mut nyt mä en sitä millä. Mut se on, kun mä nyt jumitan tää yhtä juttua, kun mä katson tätä mun vanhaa muistinpanoa. Mä jumitan tätä yhtä juttua. Ja se on jotenkin pielessä ja...
Mun kodekska ei mennyt sinne päinkään myöskään. Burgereita, oi vitsi. Din, di, din. Toista, miten? Hollovi se ei oo, kyllä se on niinku travi, mä tiedän, mä oon tehnyt tämän miljoona kertaa joskus ennen. Toi travi on liikaa, mutta kokeillaan silti. Niin. Kokeillaan silti, tuli vaan kokeilla tuota muuta. Tein yhden ihan perinteisen burgerin juustolla pekonilla. Toni smashed perusjuusto pelkällä majolla ja ketsupilla, nice. Nice. Ai. Kuulostaa hyvältä kyllä. Vastaat voimankaan vähän pelleillä. Totta, mä oon kyllä kokeillut aikalla kaikki vaihdettu, mutta se voi taas... Ei se voi niin tarkkaan olla, jos mä oon tehnyt silmään. Tai sitten jolla Megadrivelle on niin tarkka. Kyllä mä sen Super Nintendollakin olen tehnyt. Se on taas puto, niin laskelmoitu olla. Ei toi liikaa todella, ei se. Unless. Tanta muistin mä noin. Mun mielestä se on tossa toi. Mä oon vähän... Toi ei oo niin tarkka. Mennään välillä väärin kohtaan toi pallo, mutta ei kiltiä reikaa sitä. Aikoo, meillä töissä työkaveri pelaa Switchillä Pokemona ja otti eilen Switchin töihin mukaan grindaa Shiny Legendrade ja botin kanssa. Ja teki niitä siinä työn ohessa ja juteltiin pitkin päivää paljon Pokemonista. Nice, kiva. Kiva, jos työkaverissa löytyy. Kanssapelaaja, mihin vaan peliin. Niin. Kiva. Mun piti alkaa striimaa, kun ei löytynyt ketään, joka pelaa samoja pelejä kuin mä. Kaikki kaverit pelaavat pleikkaripelejä. Mun piti, kuka ei pelaa munkaan lasten Pokemoneen, niin mun piti alkaa striimaa. On vielä mua pari vuotta vanhempi kaveri, kunnon peliharrasta myös. Noniin, tuo on kiva. Kiva juttu kyllä. Niin kuulostaa kunnan valtion työpaikalta. Logistokesku, joo. Joo, toi on kyllä ihan kiva. Joo, mä tiedän, mä toisen samaan siinä. Ehkä joskus se menee. Ehkä joskus pöytää vaan vinosta jotain. Tänään mä otan tuonne reissuun
tosiaan tuon vanhan koneen. Ja mä otan kyllä Switchin ja Switch-pelit suurimmansa mukaan, kun niitä on, en ota niitä paketteja, otan vaan kartit, niin ne on helppo ottaa reissuun mukaan. Saan nähdä kuinka mut hukkuu matkan varrella, mutta... Niin. Mitä mun piti sanoa? Niin, saan nähdä miten striimaaminen onnistuu. Tosiaan tuo mun vanha läppäri on vanha. Niin. En tiedä miten toi kaappari mahtaa tykkää siitä. Toki mulla on kans semmonen Kiinan kaappari, mikä saattaa pyöriä vähän. Täytyy ehkä sitäkin. Mun tässä testaa jo ennen reissun lähtöä vähän testaa. Tässä joku testistri. Aika tehäkin sen kanssa. Kato kun mä ehdin tai jaksan. Tässä asentaa se joku uusi. Pistää tyhjäksi asentaa joku uusi. Joku. Siinä on joku Linux-mintti nyt varmaan, mut laittaa joku uudestaan joku. Ihan puhdas asennus sinne. Joo, pitäis melkein, jos se ei testaa edes pystyy sillä kaappaa yhtään mitään. Todennäköisesti musta tulee emulaattori striimaa ja sen myötä, kun tosiaan kun mä konsoli sinne rajan, paitsi Switchin, mutta todennäköisesti pelaa jotain NES-emulaattori hommia. Noni, okei, okay, joo. Nice shot! Kyllä se on vaan se voima. Voima oli se ratkaiseva. Ehkä pääsee uudestaan treenaamaan. Itse just miettis, jos sen taas Debianin pääkoneella dual bootti, kun tuntuu, että tulee niin vähän pelattu pelejä nykyään. Aivan, joo. Joo. Onhan mulla tuon reissus. Kyllä mä otan koulun läppärin mukaan, mä mietin jos sinne laittaisi jotain. En mä tiedä, vois vaikka virtuaalikoneenkin laittaa sinne. Katso. Kyllähän varmaan tuolla, tai sai saija vahmo sinne tunnut, kun sinne asentakin vaikka Steamin, mutta mä tykkään sitten taas koulun näkökulmasta. Ei se niille kuulu, tai niitä kiinnostakaan, mutta mä vittin alkaa striimaa sille välttämättä. Kyllä mä koitan virittää tuo ikivanhan läppärin kuntoon. Mut joo, se meni, mut vähän olisin kyllä hommat, no mä voin resetä peliä mennä. No joo, ehkä mä tän niin. Presented by Data East. Data East. Siellä meinaa sitten, jes, pääsee vihdoin eroon tuon saman ruudun kattomista, mutta et pääsikään. Ei vaan, mä haluun, nyt kun mä sain varmuuden siitä, että okei, mun muistinpano oli siis, se oli voimassa kiinni. Ihan oikein toi siis oli. Mut se on vaan pirun tarkka sit se voimakkuus siinä. Mut niinku, se oli tää. Se oli aika kesken, toi oli liika jo ehkä. Joo. Se oli niinku ihan siinä kesken, voi vittu miten tarkkaa kyllä. No tommonen se oli silloin. No nyt se ei mennyt silläkään.
Se oli tyyli pikselin verran voi enemmän oikein, ei se voi niin tarkkaan olla. Jälkeen jos mä tein, että no jälkeen Megadrive, ehkä se ei Megadrive niin tarkkaan. Mä kuostin tossa syksyllä koneen, missä RTX 4090 nyt ei pelaa pelejä melkein ollenkaan, niin sehän siinä viikossa muutamassa tunti. Sehän siinä on juu. No mun kone alkaa olla aika vanha jo. Mikäs mun siellä oli joku? 2090 superi. Mut se on jo aika vanha, mut siis silloin kun mä hommasin se oli ihan pähe. Pähe laitanut, mut eihän mä silloinkaan mitään. Siis mä pelaan silloinkin pelaan jotain indie-pelejä. Tai jotain PC-retroa, mikä mihin toi todellakaan hyvä tarjotukselle, mikä on PC. Mut niinku se on just riippuu mitä pelaa, kun on omakin pelimako vaan semmonen, että eipä uusia pelejä tule pelattu. Nyt on toki, no Baldur's Gate viime vuonna, mutta sekin sisältä pyörii tuli ihan hyvin. Kontrolli on vähän tökki. Itse taas kun pääsen töistä, niin yleensä pelaa vaan koko illan riippuu miten jaksaa. Joo, mulla on vähän aikakausia. Välillä pelaa enemmän, välillä vähemmän. Kyllä nykyään jos pelaa, niin kyllä se melkein striimaa. Tämmöinen striimaaminen on kiva semmoinen ekstra motivaatio kyllä. Et ei tuu hirveästi pelattu off streamis. Toki vaan joskus joku projekti, niin kuin Baldur's Gate mulle, mutta se on jäänyt kesken, mä en oo pelannut sen lokakuun jälkeen. Mut se on kyllä mä joskus jatkan. Toivottavasti joku cloud save homma. Tai onkin varma. Tää on kyllä varmaan tautta kaiken tuot vanhat koneet. Jos mä siellä hommaan joku järeemmän kone jossain kohtaa. Anyway. Koneesta kun oli puhe, ostin koneeseen osat tossa 3 vuotta sitten. Hyvin pyörii vielä uudet pelit. Eihän täysiä asetuksilla, mutta välttävillä. Rysen plus radio. No niin, nice. Joo. Pitäisi ehkä itsekin se rakentaa siellä joku semi-budjettikone, kun en mä tarvi mitään viimeisen päällä pähettä konetta. Kun en mä kuitenkaan. Sitten samaan aikaan mä vitin myös rajoittaa mun nykyiskone sinne, niin pöytäkonetta. Mutta ehkä jos siellä kasaisi jonkun vähemmän järeä, mutta tarpeeksi järeä, se voisi olla kyllä. Ja mikä kun Final Fantasy pelittäinen ja asettu mulle Gucci. Muista pitäis olla lisää vuosi. Siinä huomasi ero. Joo. Aivan. Joo. Siis se on ihan vitun tarkka. Koska me nähtiin, että se on nimenomaan tossa. Se pitää olla niinku ihan siinä keskellä koliko. En nähnyt harhoja. Ja se oli tossa, se travi. Okei, joo. Ehkä vähän alle, vähän ei ihan kesken, mutta vähän ennen, taikka sillä, toi ehkä se on se rako. Mutta joo, nyt tiedetään niin, että se, tosta se voi mennä. Bye bye. Presented by Data East. Tuo jotain kurkus. Mä kahdun. Otetaan lisää kaapin. Se on varmaan sammunut kone, mutta kyllä se lämmit vielä siellä on. Mennään takas turnoksi. Siellä on vielä joku trikki, kun mä en tiedä mikä se on tulossa, mutta se selvii sitten.
Eikö se uusi FF oli jo 16? Niin tuliko sekin jo? Mutta kun mun ajalta jo taas... Tai no, kun en mä pysy näin uusien pelien julkaisuun perässä. Niin sekin on tullut jo. Varmaan joku vuosi sitten, who knows. Kun en mä sen, mä en pysy perässä. Mä en pysy perässä. Miten kahvin tulemaan näissä? Ja makupala pyrkää. No niin, mennään taas turnaukselle. Vähän Los Angeles liikkeelle taas. Charlotte McBurney äänäyttelee F16 pelissä, okei. Okay. En tiedä kukaan, mutta... Cool. Uff, ei hyvä alku, mutta no well, tai eka se ei tarvi niin paljon pisteen niin ja mut tommosia ei saisi... Pärjäsit Kemsille. Tiesi, kun äänet tuli Blake Tell-peleissä, okei. Okay. Ihan täyttää, ettei toi yksi metto on hyvä. Paremmin, teitäkään se hyvä on. Joskus, mulla oli tässäkin joku tietty lyönti, että se on semmonen kiva asetelma joskus, mutta tää ei oo se. Mut jälleen kerran, se eka se on niin justiinsa, että saatiin se ykkönen mennä sen muutenkin. Kakkonen olisi tuolla, saisiko sen tuo, jos se ei muuten niin erilleen. Suosikin äänennäyttelijä. En mä tiedä, onks mun sellaista. Ja mä en oo sanoa Danny DeVito vaan, koska se on tehnyt Old Philin äänenä. no oikein varmaan niinku... Tulee joku Mark Hamill tulee äkkiä mieleen Jokerina, mutta... Mun tulee ehkä enemmän tiettyjä rooleja kuin ehkä... Niinku... En mä oikein oo sano. En mä tiedä onks mulle oikein semmoista. Tulee mieleen vaan sitten yksittäisiä rooleja. Enkä mä semmotti osaa ajatella sitä, että hei tää on mun suosikki äänne. No tietenkin. Tietenkin. Mä oon mun tietenkin semmonen bestis. Eli sehän tietenkin. Puhetta oli, että tämän vuoden puolella tuli PC:lle tuo 6. Okei. Okay. Okei. Okay. Pleikalle julkaistiin, joo. Joo, mutta Elluhan tietenkin. Tietenkin, jos voisi kehään. Ei siellä ole muuta oikeaa vastausta. Kutun on vähän tosta tiellä. Ei ehkä ollutkaan, ei ollutkaan. Riksot tähti sinne. Missä tää no? Tää tunne vittuilla 500, kun ei se oo mitään merkitystä, vaan Ragnarokit enemmän. Mutta mä oikein itse tonne ihan vaan, kun se on vähän huonossa paikkaa, että päästä itse sinne. Nyt taas ton on helppo mokaa. Kokeillaan silti. Joo.
Älä me, hyvä, koska mä mieluummin sitä itse niin zone, jos saadaan ekstra palloa sitä kautta, koska mulla on mennyt tää eka rundi ihan liikaa. Ihan liikaa, niin kokeillaan saada extra bullseja. Novista, oh man. Oh man. Siis päästään jatkoon joo, mutta ihan liikaa palloja meni kuin tuohon pari 7700. Jokkai watch eventti, okei. Okay. Final Fantasy 14 on tällä hetkellä tuo jokkai watch eventti vähän grinnimpi tapas, mutta on jo tehnyt sen silloin muinoin. Niin voi keskittää kalastukseen. Niin ihan siis, onko se niinku siis onko tämä joku muu, toinen joka juttu, vai onko se ihan siis se peli, mikä silloin joskus tuli? Niin onko se crossover senkaan, vai onko tämä nyt joku ihan oma joka juttunsa? Joka on kuitenkin ihan juttu. Crossover jo, okei. Okay. Hups. Cool. Läksinkin. Mä joskus tässä on joku demo 3DS siitä. Se oli ihan veikeä olon. Jokkai watchi. Tämä, okei, meillä on niin vähän lyönteitä niinku lisäreitä. Mä en ikinä mikä järjimmin kutsuu noita, kun ei ne ole lyönteitä. No, lisäri on ehkä lähempi, mutta ei sekään oikein sana näillä. Chanceja. Joo, ei tää on mennyt, toi eka meni niin. Eli saada jostain jotain ekstra palloja tällä päästy kuin 4, ja sit taas 4, niin ehkä sit voidaan tehdä comeback. Mä vähän luulen, että tää on kyllä jo käytännössä rip-run. Se on mitä se eka runi meni. Se meni niin kauan hyvin, kunnes tuli eka trickshotti. Hei, no pistää super. Jälleen kerran nämä menee aina pieleen. Mutta tää on niin hävitty jo. Tää on niin hävitty. Tää on kyllä liian lähellä ton nelonen. Tää ei välttämättä pähmäistä ton. Mä olen suoraan tossa. Niin ehkä se riittää, että se hipasee sitä vaan. Se vaan. Katsotaan. Joo, on just niinku näin. Tota, jos käytetään hassu, jos kerrankin tää taas onnistuu, kerrankin taas kyllä. Kato joku, no ei mennykään, mutta kyllä siinä jotain meni, mutta okei, taisi olla just vaan yksi, koska jos vaan yksi menee, niin en mä tiedä ihan semmo. Mun tuli se eka peli, ihan hauskaa, tosi kivan näköinen, joo. Joo, ekasta pelistä mä taisin jotain demoa just pelata. Totta, vitone olis. Ei täällä ole mitään väliä. Kokeillaan nyt siltä. Periaatteessa. No, ei kun ei number sequence. Ei kyllä päästä. Toki ei me nyt tarvita me älyttömiä pisteen vielä. Joo, ei tää tuu mennä. Lul. Kello. En varmaan pidä hirveen pitkää striimiä tänään, varmaan taas. Oh, mikä siinä meni? Kutonen meni. Alan taas pakkaa laatikoita, kuitenkin taas siinä menee taas oma aikansa, mutta ajattelin, että taas saan aamustriimit edes päälle. Et. Katsotaan, jos se on semmosen yhden kiva runni. Mikä tulevi julkaisu muuta kalan mieleen? En mä oikein tiedä. En mä oikein odotu mitään peliä tällä hetkellä. Nyt tuli joku traileri tosta. Joku NES Championship. Mutta sekin näytti siis. NES Remix on Wii U:n paras peli. NES Remix 1, 2, 2 varsinkin, mutta pistän sanotaan nyt yhdessä. Se ei näyttänyt siltä.
Mä eka kun ne näytti sitä, niin se, mä eka ajattelin, että hei jes, vihdoinkin NES Remix, oikea NES Remix 3. Ei se kyllä ollut oikein semmonenkaan. Ei siinä ollut kuin semmoista, ei ollut sitä remix-puolta ollenkaan. Ainakaan trailerin perusteella, ja kyllä ne nyt sen olisi näyttänyt. Et ei sekään kyllä. Mut Wii U on paras peli NES Remix, mut... Hellblade 2 julkaistaan 2 viikosta, aijaa! En tiennytkään. Se on tulos 2. Saanko mä mitään peitä, että en mä oikein koot. Ei mut oikein mitään mieleen. Mä tiedän, se Pokemon Legends tulos ensi vuonna, mutta en mä säkäis oota sille. Mä vaan tiedän, että se on tulos joskus. Eka peli, jonka olisin suoraan pre-orderina, no niin, joo. Toi kas... Ai ihan sama, pistetään vaan. Ei vittu mitään, voi olla joku onkin, mä vaan ite muista, kun en mä muista eikä mitään. Se on siis... Mulla on paha yleensä, kun puhutaan jostain peleistä tai tommottia. Mä aion katsoa mun pelihylly vähän niinku referenssiä, kun mulla on ne tyhjänä tuolla. Nyt mä voin katsoa oikein, että onks tullut mitään jatko-osaa tai mitään, mutta se on vaan tyhjä hylly. Niin... No kun niitä ei olisi olemassa enää, ei koko videopeli, niin kuin koko sitä... Niin kuin... Mitään videopelejä ei ole enää olemassa. Mutta pelihylly on tyhjä, niin mulla ei mitään referenssiä. Peliskene. Seuran tavallaan, mutta en sit taas tavallaan ei. Kyllä mä nyt... En mä tiedä. En mä oikein oota mitään uusia julkaisuja. Mä oikein osaa semmottia... Odottaa pelejä. Ne on kovat, mä en toi taas toi... Mikä kutonen sinä vai vitonen, mikä se oli? Kutonen missä? Nykyään se on semmoinen, että mä saan tietää, että joku peli on ehkä tuloillaan. Sitten kun se on tullut 2 vuotta sitten, mä tajun, ai se on tullut jo. Niin kuin just oli toi Final Fantasy. niin. 16, niin. Muistan kyllä joskus trailerin tai joku semmoisen nähneeni, mutta... Ei tuu semmottiin julkaisupäiviä seurautua, vaikka tulisikin niin unohtaisi. Ei, ehkä tää Nintendo-pelejä silloin tällä on, mutta... Kentävä pallotilanne ainakin. Tässäkin on varaa mokailla, jos tän number sequencenkin hakee, niin on varaa tehdä semmosia rakentajia paikkoja. Kustoppari lyötiin tahallaankin sen takia, niin viimeis kuoltiin meillä oli 9 palloa, nyt on, mitä mulla oli, 18. Niin silloin ei oikein pysty, silloin pakko yrittää vaan tän paskoikin. Nyt on tilaa koettaa.
sinne meni heti joku, mikä ei saanut mennä, mutta oh well. Ja kyllä mä en tiedä, mitä älyttöön pitää. Tuossa tähti. Vitonen. Vitonen olisi number sequence, mutta 7, no, kyllä me toi tähti koeteta. Mutta sidepocket ja nuus, niitä tuli vasta Switchille, ihan just äsken. Niin. Siinä voi saada lisää palloa, mutta ei. Vastahan tää tuli Switchille. Superi. Voi joku. Aina kun superi sanoo chatti jotain, niin peliruutuun tulee superi. Kasi olis number sequence, mutta mä luulen nyt jäädä, ettei olisi tuota superpalloa, kun nyt en halua osua siihen. Tää on tuo kakkonen, kun otan kolmosen jälkeen. Toki, nyt mulla on, oliko mulla innarovi nyt? Nyt on innarovi. Osu yhden lökmättössä välissä, mä en muistanut. Ihan sama, kun otan kolmas sieltä number sequence. Et varmaan uskottaa superpalloa tossa, ja nyt en uskaltanut. Mä otin sen tossa aikaisemmin. Ja sen kävi niinku siinä yleensä käy. Nyt mä en uskaltu, kun tässä on ihan ok runi. Paitsi tää pöytä menee huono. Tää pöytä saa mennäkin vähän huono. Olis voinut. Ja nyt mä alan kikkata jotain yhtä palloa hinkkaamaan. Ja se ei mene. Ja sit siinä menee kaikki hyvä runi menee siihen. Hinkataan number sequence, mikä ei tule ikinä onnistumaan. Noni, kato, onnistu. Nelonen on vähän onnistu. Eiku nelonen meni jo, niin jo, eikä nyt ei oo number sequence olemassakaan. Mut 5-6, sit voi saada 500, 89, 500. Joo. Periaatteessa voisi vaan lyödä tohon katsoa miten käy, hajottaa vähän ja vaikka joku menisikin pieleen, niin ei hajottaa. Mä koitan vaan hajottaa, että no ei sen niin hajalla mennyt. Mut jos 8 menee, se olisi ihan fine. Koska se meni ihan kivan paikkaan, tavallaan, mutta ysin on vaan kaukana sitten sen jälkeen. Tulisi tähti. Tämä kyllä tähtiä, oikein ykkösen voisi periaatteessa saada, mutta vähän kikkalamman sekin kyllä menee. Periaatteessa joku... Ei se kyllä mene millään mun taidoa, mutta tota... Kuinkalaiset tämmöstä drovipalloa tuohon? Oops, se kopsahti sen, ou! Just näin. Se kopsahti sen kutosen matkan varrella ja meillä on ihan uusi tilanne sen jälkeen. No, pistän tämän ykkönen pois. Sekin uukkari. Saadaan 500 number sequenceista ja sen jälkeen hyvällä tuuri saadaan vitonen perään, niin saadaan siitä innarov 500 ja sit mä heitän varmaan zoneen ja toivon lisää palloja. Nyt on taas nää vaihtoehdot, toi, kumpikaan hyvä. Vitsi. Ihan alakauttakaan ei oikein onnistu. Mut tää voi... Ei. Taas on ihan kuist vaihtoehdot kyllä. Tuo on liian tonne. Ja tuo on liian tonne. Villi tonne ylänurkaan tuolta, No ihan sama, saadaan se. Mutta kyllä se meni. Mä olin jotenkin ihan varma, että se menee liian suoraan siihen. No ei se mitään, hyvä. Hyvä. Totta, niin no, niin. Mä voin saada 500, jos mä pistän number sequence vitonen ensin, kutonen sen jälkeen. Mut on kyllä niin lähellä seinää toi. Ei mä en unohtanut, mä voin kikkailla näinkin. Niinku. Periaatteessa antais pusun ihan ton. Ei kyllä se kopsahtaa seinää tulee pois, et ei kannata yrittää. Innaropojot ja... Joo, tää on zone. Pistää oma pallon zoneen.
toi ei tuu tonne menemään liian lähes seinään. Mut se on silti liian lähes seinään, se voi silti olla hankalaa saada täskään, mut tässä kyllä kimpoilee niin paljon, niin se vaan voi vahingossa osua jonkin, mut se vaan... Tässä mä uskaltan oma pallo kimpoa siihen, tai mene sen eteen. Se pitäis saada vähän tätä sivusta tai seinän kautta. Katsotaan. Oikea suun... Sitten menee taas seinän viereen. Ei sentä, ei sentä. Siinä on hyvä, pysähdy. Se on kun tää zone-pöytä on niin liukas, niin ei pysähdy ikinä. Ainakaan ikinä semmoisen hyvän paikkaan. Se menee aina pikkasen liian, just niinku nyt pikkasen liian korkea tänne. Mut, noin. Olisi voinut käydä huonommin. Mut nyt en tiedä yhtään pisteen, mä en hirveäs laskenut sinne. 2004, no joo. Tuo tulee... Niin se on 600 tässä näin per... Joo joo, sen Nesperissä on se pista. Mä oon laskenut väärin niitäkin, mut hei, kyllä tuo riittää. Onks 5 tonnia tarvittu, vai 4 tonnia? Hei, tää. Mut joo, riittää joka tapauksessa. Oli kumpi vaan. Mä en muista ne, missä me ollaan. 4 tonnia vissiin, kun tää on toka. Joo, juu, kyllä. Ei, nyt meni. Vielä. Ei kun... Ei, joo, no joo. Joo, 4 tonnia, joo. Challenge! Tää meni viimeksi. Ja ulkomuistot. Vaikka mulla ei ollut tästä edes... Tää ei tommoset hieroglyfi. Mut 9 me laskettiin. Elikkä YK3 6 8 9. Ei ku mä aloin laskea 16 niinku aikas me laskettiin 16. Miksi mä sanoin mut 16 mä aloin laskemaan. YK3 5 6 8 9. Mut oliks se 9 siitä aloituskohdasta vai suorinnun jälkeen? Oh no. Tää saattoi mennä pieleen. Oh no. Okei, suoristuksen jälkeen vasta. Hyvä. Sitten Vegasista San Franciscoon. Jo 6 metriä siellä. Eikö hetkinen? 5 joo. Plus sitten joo se. Okei, nyt 5 tonni. Tää meni silloin viimeksi hyvin. Kustiin triksotti. Mutta ei tää varmaan nyt mene tuu menee niin hyvin. Mut katsotaan. Joo. Ei. Joo. Tää meni viimeksi. Joo. Tää meni viimeksi. Joo. Sitten. Oh no. No ei meni hyvin kuin viimeksi. Viimeksi me saatiin kakkonen kanssa suoraan. Ei se mitään. Number sequence vaan. Keskitytään nyt siihen vaan, niin saadaan se 5 tonnia varmasti sieltä. Hautetaan vaikka vähän palloja, niin päin pois. Nyt on liian lähellä nelosta, pistää vähän seinään kautta tosta. Saadaan vähän kakkonen tot irti. Miksi tää näyttää kreikalta? Niin. Ai vitsi. Mä tosiaan vaikka tuonne Puolaan lähden, niin yksi mun hakemuksista olisi ollut... No itse asiassa mä sain Kyproksen jälkeen yhden haastattelun kutsun, mä en sinne mennyt, koska mä olin saanut sen Puolan paikan jo. Mut sit katsotaan Kreikkaan kanssa haettiin. Mun teki mieli hakea sinne ihan vaan sen takia, että mä voin heittää sitten mökkiin diskoon vaan, miksi tää näyttää Vegasilta meemejä sieltä. Ihan vaan sen takia mun kiinnosti mennä sinne. Paras syy hakea töitä, joo. Mä haluan vain pistää meemmejä kavereille. En Kyproksella olisi... Sen työ Kreikkaa antaa kuitenkin sen verran lähellä. Niin sinne tuli haastelukin, mutta en mä sit mennä. Olin just saanut se Puolan paikan, kun sä tuli kutsu. Joka päivä pistää vaan kuvaa, että miksi näyttää Vegasilta niin. Joka päivä sama, samoja läppiä Irle. Huhhuh. Vitsi toi, vittu on ollut ikävästä tosta tiedä.
Herkules samalla läpillä in real life. Ei, nyt tosiaan muistetaan se nyt vaan sen Nampressi Jungon Samuel Merkel. Mä voin vaikka tehdä näin. Meni vähän liian kova. Aivan liian kova, ei se mitään. Urut solmumpi, se on kyllä. Tois tähtikittari oli, vitsi kun meni näin kovaksi tää. Niin kuin jos se voisi jos tulee semmonen ihan pieni pusu tonne, mutta Vähän huono kulma vaan, tai tosi huono kulma. No. Menis. Oi, meni tää oikein. Joka nyt olisi tärkeää, kun mä tarvitsen 5 tonnia, niin mun on pakko saada sen number sequence. Se osuu tuon nelosen tässä. Ja nehän vaihtoehto on muutenkin huonot. Tuo se voisi mennä semmoiseen pusuun, mutta... Ei osunutkaan siellä. On ihan varma, että se osuu siellä. Nice. Nyt osuu kyllä kutosen. Siitä ei ole epäilystäkään. Nyt ei tarvitsisi miettiä osuuksen vai ei. Ei! Nyt on pakko sanoa tai ekstra pois jostain tääristä. Tai sitten... Oh man. Otta toinen innarovi, tai siis number sequence, mutta ei sikä voi tulla enää kuin... Kyllä mä tarvitaan tähtipiste, mutta mä saan 5-6, mä saan vielä tonne 500 ton päälle. Siihen vielä joku Sone Bonar, niin on mahdollista, mutta todennäköisesti kuusi. Oli turha massa, ei se mitään. Joo, pakko saada se zoneessa, kun hullut pojat. Eikö niin, 600 laskemat silti. Ei se auta yhtä. Oh man. Olis pitänyt vaan taas paistaa paikkaan se pallo, eikä yrittää kikkailla. Oh no. Oh man. No, ei saada zone bonare. Tänne ei niin mitään runia, mutta... Tähänkö se jää? No ei se vielä ohi. Ei päästä vaan yrittää jatkoa, mutta kyllä me päästään yrittää... Niin, game over kuitenkaan. Ja 600 pohja, 600, toni 200. Numbersi kuitenkin 600 ja mitä 1200 yhteensä, juu, ei lähellekään. Vitsi toi nelonen napsi sinne väliin. Ja kun mä yritin nelosen kautta kopsauttaa sen kolmasen sieltä, mutta... Olisi pitänyt vaan pistää se oma pallo parempaan paikkaan, koska sen amperin sinun mielestä olisi riittänyt. Ei se mitään. Uusi chanssi nyt yrittää sitä 5 tonnia. Okei, tää taisi mennä pieleen. Tässäkin on tää ketjureaktiopöytä. Mutta se meni pieleen se ketjureaktio, mutta ei se mitään. Nyt number sequence vaan. Se on sitten 5 tonnia siitä.
No pääset se oranssiin mennyt tuot. Älä, älä, seis, seis, seis. Hyvä. Älä mennä lää seinään, oh man. Eikä uskaa. Tää on suoraan käyvä pistä, kun se on ollut tuon kutonen tiellä. Se oli pelottava, joo, tuon kutonen ei saa missään nimessä nyt kopsahtaa tonne vahingoskaan. Nyt pitäis taas vaan paikkaa, mutta pallokin alkaa vaan 7. Pitäis antaa pikkupusu ton vitosen, sen ihan super minipusu. Tai. Mä voisin paikkaa, tai mä voisin kohdata ihan villiin. Ei, ei, hetken ei. Mä otin masse 3 pallo yli, siitä se kääntyy takaisinpäin. Se, se mitä tarvitaan pitää kopsahtaa, että se kääntyy takaisinpäin. Ei, ei tarvitse kopsahtaa, mutta siinä on liian iso chance, että se kopsahtaa tuohon. Joo, pistää vaan vitos vähän ihan tommonen. Liikaa, mutta ei se haittaa. Tossa voi vielä... Voi helvetti. Ehkä pistää vaan oman pallon tonne. Massenkin, mutta sen joo, mutta tossa kulmassa se ei ois... Ei ois kyllä... Hei, tähti ui, anna jotain kivaa. No eihän, kun se oli liian seinä. Kyllähän se sieltäkin kimpoi joo, mutta... Ei, just niinku pitikin. Kyllä mä tajun, mä olen siinä välissä, mutta... Toneen kyllä pitäisi saada hakea lisää palloa. Nyt toi on hyvässä paikkaa. Koska mä saan Numbersiin kuin seiniveen. Tuolta mä voin saada 4 palloa lisää, mä tarvin sen kipeästi. Se vaat osu mä sinne tästä. No eihän mä osu siihen. Se meni tonne alas, mutta sinne mä... Onks tää, nyt se on asiankin huono kulma. Tää taas yrittää yläkautta, jonka normaalisti ei ongelma. Nyt kun ollaan näin tiukoilla, niin ei se mene. Noni, ja sit vaan tohon boks. 1 up, no jee. Yeah. Olis voinut 4. No, saatiin takas se 1. Mokattu zone yritys. Jee. Yeah. No, päästään kokeile... Jotain muuta. Nyt tulee taas trickshotti, mikä nyt tulikaan. No, oliks tää nyt se? Oh, no nyt tuli se, mitä mä grindasin tossa. No, eikö oo? Ei, kun nyt on tää ensin. Ei, kun ei tää on vastaa, vaan tää lisärilyönti. Tää ei oo vielä trickshotti. Tai niinku turnaus trickshotti. Tuli vaan lisärilyöntejä. Nyt tulee se oikea challenge. Mikä se oli? Niin, nyt on tää, joo. Okei. Se oli se 16, se pitää olla just niinku eikä melkein. Eikä suoraks. Kato, neto, vito, kuto. Se oli tohon noin, niin sitten pitää olla just eikä melkein. Ei liikaa ehkä. Ei toi Megadrive noin tarkkaan ollut. Tai ainakin siinä mä oon tehnyt sen trickson niin monta kertaa, että ei se voi olla noin tarkkaan. Ja sit tulee tää 10 pallorundi, jota on rip. Mennään näin huvipaks. Ainakin tykkönen tonne erilleen. Niinku tommos pallo mä ajattelin aiemmin se niinku massepallo ylittäjä takaisinpäin. Okei, nyt otetaan toi superi tuolta. Ihan sama. Jopa jo. No, mentiin itekin, mutta... Soundtrack on kyllä.
Niin, sillä on paremmin, silläkin on se yksi biisi. Joo, on siinä kaksi biisiä, Challenge Hotels kanssa omansa. mutta onhan se vaan klassikko. Ne yhden pelilehdenkin mielestä. Mutta onhan tää, kun taas tää on vähän monipuolisempi, kivoa just tämmöset, kivoa tämmöset pikku. Just tämmöset Billy's Bar-meininki. Tämmöset kivaa aamukahviatsi. Nimenomaan toi NTSC palnopöydällä, niin se on se ainut oikea tapa pelaa. Nesin toi. Dad game, voi vitu dad game. Mä olin unohtanut. Oi saatana. Oi vitsi, se meni sinne. Dad game. Oho. Voi. Totta. Noit on parille pelattua tää. Game over. Tää meni tohon asti ja hyvin. Ja kun en vittu mitään pitkää striimiä pitää just jälleen kerran. Presented by jatkan Data pakkaamista East. Ja siivoamista ja... Tekis meni jatkaa. Ehkä parempi pitää tää nyt maltillisena. Totta. No toi just nyt tässä huomenna voin kerkevää striimaalle. Viikonloppu tosiaan se komikoneen. Silloin en kerkeä striimaa, mutta... Nyt kun mä vielä pidän Switchin kiinni, kun jossain kohtaa mä otan noinkin kuitenkin irti noin... Koneekki sun muuten vien nekin johonkin varastoon. Niin sit olisi hyvä testata mun läppäri, onko se striimikunto. Pokeroku ja tyhjäkäympä pelkä patja täällä ja... No, pokeroko ja sen toimii se kännykälki, sitä voisi kännykälki striimaan. Et jos ei mulla mitään muuta ole, niin mä pelaan vaan pokerokue kännykkästriimin. Se on aina mahdollisuus myös. Mut joo. Ei katsi. Joo, mä tuun koneen ääreen. Meitä on varmaan johonkin jotain raidia, jos siellä joku striimailla tähän aikaan. Toi ei tullu, mutta mä oon varmaan ton muuten vaan sitä on tehty. Toi on eri. Toi on ihan... Toi on liian raadun tehty.